Perjantai 23.3.2018 kello 10.26. Onko minusta en seksiin, pohti eronnut ja haluton Satu 51. Nyt H4 on LMNS parasta seksi pari 30-vuotiaiden miesten kanssa rakkaus ja seksi artikkelit 18.04 lukijan Tyyn YRJ öhti pesukoneessa puhdistamisesta tuntikausien operaatio LYK oli aivan hirve. Asumisartikkelit 18.03 VLK on villihevosia, kuuntelepa TTV 8 koneen iloista HRP tystautotestit 18.02 ISIS. Terroristi ampui poliisia ja piti panttivankeja supermarketissa Etelä-Ranskassa 3 kuollut EP Ilty ammuttu ulkomaan uutiset 18.00 kaupallinen yhteisty. Sait koroskapostia N-in laitat H Irinnan LLE stopin omaguru 18.00 TSSK Jussi Gaalan kohahduttavin mekko. Viihdeuutiset 17.58 Mari Laukkasella ongelmia Sydmen sykkeen kanssa kertoi Ylelle vaivastaan. MITNA Tapadu, Talvir Hailu 1757 TM Tide at Enranskan Supermarket Terroristista, 26 Voshes per Heens Kansa Sunut Pekuri Kalinen, Alkomanuvis at 1753 UC Gala PIVN Suruutinen, Ojajayan Italij Yako Pakas Vertiman at ETNN, Nirokas Titalia, Viadudis at 1753 Viadel Sayadit Suamalasan Lake Mian Taposta Ugandasa, YKS Isayatetius Tervalis Westbalvillan Upsiri, Alkomanuvis at 1752 per Jantai Pulawani HTA Mailais Vini, Zoxala Zalapunavian Ilmeni Luja, Viani Kalari 1741 Elkil on Anamayas Haida Vikutuksha, Leda 6 ETRKE Aswatan Wishan. Terve Sudas at 1739, Krista Kosanen Ilaki Vailan. Piste. Politiikka 17.34 Helsinki-listen lakiasiantoimistojen toimitusjohtaja tuomittu petoksesta ja kavalluksesta vei itti avustaneensa turvapaikanhakijoita ja laskutti niistä kotimaan uutiset 17.29 Anna-Leena HR-Konnen Jussi Gaalassa. Tilanne on jännitteinen. Viihdeuutiset 17.19 En Buske Il-kolumnissaan Aku Louhimiehen pomo on pelkuri, kuten muutkin suomalaiset johtajat kotimaan uutiset 17.17 ohjaaja Tuukka Temonen avautuu Jussi Gaalassa. Olen kokenut itseni elämässäni usein nyrytetyksi. Viihdeuutiset 17.16 rokkaa tuntemattomassa sotilaassa nytellyt Eero Aho. Tuen naisten ulostuloa. Viihdeuutiset 17.13 TSS on maailmankapin todellinen tilanne. Kaisa MKR Iselt hirmuinen kiri kilpakumppanin johdosta katosi puolet talviurheilu 17.13 vuokralainen aiheutti T-ystuhon. Sai 9 kuukautta vankeutta vahingon teosta kuvat kaameasta sotkusta kotimaan uutiset 17.13 miehen etsint pööttynyt Oulussa oppilaat pestetty pois luokista Oulun ammattikorkeakoulussa kotimaan uutiset 17.08 huuhkajien avaus Makedoniaa vastaan pukki ja pohjanpalo jölleen yhdessäs jalkapallo 17.07 Kaisa MKR isen yköks vastustajan P. Petti tilitti Ylen haastattelussa sulamisestaan ja hoipyi kesken kaiken se on Veerin talvi urheilu 16.54 Toivo L. Kaisa, MKR Iselle upea kakkos ja pahin kilpakumppani EP onnistui talviurheilu 16.36 moni on tehnyt vuosikymmenien uran yhdessä tai paikassa, suurin osa ei ole ollut koskaan tai TTMN, tekin seniorikysely kertoo tai LM 16.35 keskusrikospoliisi uudessa hakkeriahdissa Android-järjestelmiin murtautujalle 4000 euroa per kuukausi tai LM 16.31 Latvia karkottaa Venäjän isidiplomaatteja Sergei Skripalin myrkytyksen takia ulkomaan uutiset 16.24 vau.fi sypyy lasten mieliin. Tutkija kertoo, miten mainonta vaikuttaa lapsiin perheartikkelit 16.14 Kaisa MKR Inen kiinni voitossa. Upea suoritus ladulla ja ammunnassa talviurheilu 16.05 tuntemattoman sotilaan tuotantoyhti. Aku Louhimieheen kohdistuvat viitteet ovat meille uusi tieto. Viihdeuutiset 16.04 Il TV paikalla Jussi Gaalassa katso suora lähetys punaiselta matolta kello 16.15. Viihdeuutiset 15.57 huuhkajien illan vastustaja nousukiidossa pakotti Italian tasapeliin MM-karsinnassa.